Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt nämä talokaupat on ollut sillä tavalla monenkin elämässä huolenaiheena. Ensinnäkin talojen hinta tai asuntojen hinta, että se on roimasti pudonnut näiden tällaisten asuskeskusten ja kasvukeskusten ulkopuolella. Jopa asuuskeskukset, jos ne on kasvukeskusten ulkopuolella, niin niissäkin asuntojen hinnat ovat alentuneet, joskus jopa romahtaneet maaseudusta nyt puhumattakaan. Meillä on siis valtava voimavara, meillä on hienoja taloja, jotka homehtuu tai tuhoutuu, kun ei siellä ole lämmitystä, varsinkin nyt kun se on kallista. Ja eivät nämä hallitukset ole mitään saaneet aikaan. Keskustan kannatus varmasti ryömii sen takia koko ajan vaan, tai oikeastaan kiihtyvällä tahdilla menee alaspäin, kun maaseutu menee alaspäin. Se keskustan peruskannatus olisi ollut ja olisi siellä maaseudulla. Mutta nyt kun väki pakkautuu näin kasvukeskuksiin ja kaupunkeihin, niin tilanne on se, että se on pienempi määrä, joka voi edes äänestää ketään. Ja se näkee niin kuin kansanedustaja määrissäkin, että mitä eri alueilta voi kansanedustajia sitten saada läpi. Mutta jos nyt puhutaan siitä, että on, tähän talokauppaan liittyy hyvin tärkeänä osana, jota, jota ei siis koskaan saisi syrjäyttää, on tämä kuntotarkastus. Ensinnäkään sitä kuntotarkastusta ei kannata ottaa ketä tahansa tekemään, vaan tuosta puhelinluettelosta kuntotarkastuksia. Vaan kannattaa kysyä asiantuntijoilta, jos teillä on välittäjä, joka vähän välittää, niin hän voi kertoa sopivia kuntotarkastajia. Ja hyvä voisi olla, että jos te olette itse ostamassa ja siinä on se välittäjä toisella, niin te nopeasti saatte jonkun soittaa, jollekin toiselle välittäjälle, joka ei ole tähän kohteeseen mitenkään eikä samaan toimiston palveluksessa, vaan on ihan erillinen. Ja kysytte, että hei, että mitkä on niitä semmoisia hyviä kuntotarkastus, Tuota firmoja tai kuntotarkastajia juuri tämän asiakkaan eli ostajan näkökulmasta. Ne kyllä tietävät, he ovat koko ajan asian hermolla ja tekemisissä sen kanssa. Eli kuntotarkastus kannattaa teettää ja siihen kannattaa satsata. Se on yleensä ostaja maksaa puolet ja myyjä puolet siitä ja sitten se jää myyjän kontolle, jos kauppoja ei tule yleensä semmoiset ohjeet on. Jossakin tapauksessa jopa ö, myyjä teettää sen, maksaa sen koko kuntotarkastuksen. Kuntotarka tuota, silloin siinä on se idea, idea, että se kuntotarkastus on jo tehty, että se on myyntivaltti. Niinhän silloin voi tietysti maksattaa sitä ostajalla, kun se on jo pitänyt tehdä ja rahatkin pitänyt kuntotarkastajalle antaa. Tietysti se on etu, että ö, siinä mielessä, että jos kaupat niin kuin alustavasti ollaan jo neuvoteltu ja sitten sovitaan se kuntotarkastus, niin silloin tämä ostaja voi olla siellä kuntotarkastuksessa koko ajan itse mukana ja kuulla kuntotarkastajan havaintoja ja kommentteja. Kaikissa vanhemmissa taloissa ja useimmissakin pakkaa olla, että aina on jotakin, jota ehkä on syytä korjata ja tarkentaa ja laittaa kuntoon sen takia ne ei ole tyhjänpäiväisiä papereita, ne kuntotarkastusraportit. Ne on ikään kuin korjausohjeita, jonka mukaan sitten on hyvä edetä. Ja nyt sitten sellainen ongelma hyvin usein on, että kun ihmiset on kauheessa innossa päästä johonkin taloon, niin ei sitten, katsotaan vaan päällisen puolin kuntotarkastusraportti, ja yleensä kuntotarkastuksessa ei mennä rakenteisiin eikä se kata kaikkea. Mutta siellä tulee tämmöisiä huomautuskohteita, joissa sanotaan, että nämä tarvitsis lisätarkastusta. Ja totta kai se maksaa. Ja se vaatii ehkä poraamista, se vaatii selvittämistä. Mutta niin nämä asiantuntijat sanoivat, että ne pitäisi tehdä. Koska jos tulee tällaisia huomautuksia, niin jos on asiantunteva niin kuin kuntotarkastaja, niin hänellä on syy, niin sanottu syytä epäillä, että siellä voi olla jotakin. Niin totta kai se epäily kannattaa tutkia, koska nyt kun me mennään siihen kuntotarkastukseen ja näin, vaikka se kuntotarkastuksella ei kuulemma, tarkastajalla on mitään vastuuta suoranaisesti, muuta kuin että hän on suorittanut sen normaalla tavalla sen kuntotarkastuksen, mutta siellähän on siis myyjän vastuu, eihän myyjä siitä vastuusta pääse kunto Mutta joka tapauksessa niin tämä on sellainen asia, joka sitten, jos olet ostaja ja joudut vuosiksi oikeudenkäyntiprosessiin, kun Suomessa tunnetusti nämä oikeudenkäyntiprosessit on hitaita ja kalliita, niin se sekoittaa sun elämän moneksi vuodeksi. Ei kannata semmoista riskiä ottaa. Niin mieluummin satsaat siihen rahaa ja sovit sen ö, tuota, myyjän kanssa, että puolet ja puolet, ja tehdäänpä se jatkotutkimus. Sehän on sen myyjänkin etu, koska jos siellä jatkotutkimuksessa todetaan, että mitään aihetta ei ole, kaikki onkin kunnossa, epäilykset olikin ö, tämmöisiä aiheettomia niin silloin myyjällä on aikamoinen jo turva, koska ammatti on tarkastanut ja meitä oikeuteen myyjäkin joutuu oikeuteen, jos häntä jostain syytetään, niin hän voi sanoa, että kyllä nämä jatkotutkimuksetkin on tehty, eikä niissä todettu mitään. Niin silloin se antaa kyllä myyjällekin ihan hyvän lähtökohdan. Ja ostajalle se kertoo sen, että hänellä on jotain niin kuin Turvaa, että tässä kohteessa ei olisi mitään suurempia ongelmia. Ja nyt meidän pitää muistaa että tulevaisuudessa, kun tämä sähkön hinta on ollut näin hirvittävä. Pörssisähkö pyörii aivan käsittämättömissä luvuissa tässä. Tässähän yritti meidän media hämätä, että sieltä tulee ilmasta suurin piirtein sähköä. Nyt ollaan huomattu, että ei tule, ei tuule, eikä tuiverra tarpeeksi. Eikä, ja paljastunut, että tämä on hyvin monimutkainen tämä pörssisähkö, ja nyt nämä pitkäaikaiset sopimuksetkin on jo hurjissa hinnoissa, eli se nyt Fortumillakin joku 47,5 senttiä on kilowattitunti hinta pitkäaikaisissa sopimuksissa. Ja no joka tapauksessa, niin tässä on nyt se vaara, että yhä useampi tämmöinen kuin huoneisto, se on ollut pitkään myynnissä tai tai on tulossa myyntiin, niin ajattelee talvenajaksi ainakin, että pannaanpas lämmöt pois. Pannaan se varsinkin suorasähköhommissa. Ja, tai pannaan kovin alas. Ja silloin pitää varoa sitä, että se kosteus ei saisi nousta. Ja ylipäänsä, että sinne ei tule kosteusvaivurioita, jotka saattaa johtaa sitten homevaurioihin. Nimenomaan homevauriothan on siinä mielessä pahoja, että on todistettu, että se home itsessään ei niinkään ole haitallinen, vaan kun se home reagoi tiettyjen materiaalien kanssa, niin sieltä tulee myrkkyjä, jotka sitten ihmisen elimistössä aiheuttaa myrkytystiloja ja erittäin ikäviä seurauksia. Eli nyt olkaa tarkkana, jos teillä on vapaa-ajan kiinteistö, olette perinyt jotain tai, tai teillä on... Olette muuttanut jonnekin ja talo pitäisi myydä tai odotatte vähän parempia aikoja, niin kyllä siinä ei saa liikaa säästää niin, että ne talot ei joudu tosi huonoon kuntoon. Ja tuota, se on kyllä, kun ne on kylmillään, niin jos ei nyt ihan ihmetaloja ole, niin yleensä ongelmia syntyy. Ja melkein enemmän, mitä uudempia ne talot on, mitä kauemmin niitä kylminä pidetään. Kun siellä on kaikki ilmanvaihto, on yleensä koneellista uusissa ja muualla, niin jos ei siellä koneet toimi, niin kyllä siellä rupeaa kuulkaa kaiken maailman itiöitä elämää. Ja se tekee nyt sitten myöskin ostajan tilanteen haastavaksi, koska eihän se nyt se myyjä myönnä sitten, jos kesällä että talvella pantiin vähän sähköt pois ja eikä ollut kauheasti lämpöjä ja näin poispäin niin sen selvittäminen, mitä alkavia ongelmia siellä on, niin se ei välttämättä ole niin yksinkertaista, että millään voi syynätä koko taloa ja jokaista nurkkaa. Eli meillä on ihan uusi riski olemassa. Ja sitten on vielä se, kun nämä uudemmat talot on rakennettu rakennus ammattilaisten mielestä, usein sanottu semmoisia yritetään nolla energia tai mitä tahansa taloja tehdä, niin ne on enemmän ja enemmän tämmöisen ilmastoinnin varassa, ja ne on niin pullon, semmoisia pullon, pullomaisia, että siellä ei niin kuin hengitys ei tapahdu normaalisti. Ja erityisesti tämmöisten talojen lämmön laskeminen tai ilmastointijuttujen niissä säästäminen niin voi olla hyvinkin kohtalokasta. Eli haasteellista aikaa eletään, ja kun jos olet taloa myymässä tai ostamassa, niin ole tarkkana ja pidä nämä asiat siellä mielessä. Jos haluat olla näitäkin pohtimassa minun kanssani, niin älä epäröi. Tilaa tämä kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsit, niin peukuta. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen ei maksa mitään. Mutta siinä on se hyvä puoli, että nämäkin ajatukset ja tämä videon sanoma leviäisi niin, että monien jotka ovat talokauppoja suunnittelemassa tai tekemässä, lisäisivät niin saisivat semmoista lisää kannustusta hoitaa se homma mahdollisimman hyvin ihan loppuun asti. Ja silloin meille vältyttäisiin paljon näitä oikeudenkäyntiruuhkilta ja kärsiviltä ihmisiltä, joiden elämä on sotkettu moneksi vuodeksi näiden sekä myyjän että ostajan osalta näihin oikeudenkäyntiprosesseihin ja katkeruuteen ja nämä monesti osoittaa jopa avioeroja ja perheen hajoamisia monella eri tapaa. Eli kannattaa mieluummin katsoa kuin katua. Se on se vanha sanonta. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan näiden tärkeiden ja mielenkiintoisten asioiden äärellä. Ja toinen päivä huhtikuuta 2023 sanotaan oman sanamme Suomen tulevaisuuden suhteen. E aí,